Tervehdys! Niin kuin tässä Korkki-TV:ssä jo taannoin ennakoitiin, eduskunnan kevätistuntokausi on venymässä ennätys pitkälle näillä näkymin. Näyttäisi siltä, että käännytyslaista päästäisiin äänestämään 12. heinäkuuta eli ensi viikon perjantaina. Nyt tässä on mediaa myöten esitetty monenlaista arvailua siitä, miten jotkut SDP:n eduskuntaryhmän jäsenet käyttäytyvät, ja kun jotkut ovat sanoneet, että he eivät aio tukea tätä käännytyslakia eduskunnan suuressa salissa, niin sitä on sitten tulkittu niin, että he aikovat äänestää sitä vastaan tai tyhjää, mikä tässä tapauksessa tarkoittaa samaa asiaa, mutta näiltä arvuuttelijoilta jää huomaamatta myös se vaihtoehto, että äänestyksestä voi olla myös pois, mikä taas sitten muuttaa tarvittavaa 5/6 määrä enemmistöä. Ylen tuoreimmassa puoluekannatuskyselyssä kokoomus pyyhälsi jälleen vaihteeksi SDP:n ohia. Tätä on ehditty jo tulkita suuremminkin, kun SDP:n kannatus laski aika lailla, mutta kun samaan aikaan Vasemmistoliiton kannatus nousi kaikkien aikojen ennätyslukemiin, siis Vasemmistoliiton kannalta, niin eiköhän todennäköisempi selitys ole kuitenkin se, että gallupien tapaan tälläkin kertaa vaalien jälkimainingit vielä lyövät. Ja kun Vasemmistoliitolle tuli vaaleissa iso litku, niin se vielä laimentuneenakin näkyy näissä kannatuskyselyissä, joten ei ehkä kannata ihan tästä seuraaviin vaaleihin saakka meneviä johtopäätöksiä vielä tehdä. Mutta vaalit ovat tunnetusti parasta aikaa nyt Britanniassa ja kohta Ranskassa. Ja Britanniassa saatiinkin sitten erikoinen vaalitulos sikäli, että vaaleja käytiin Brexitin jälkitunnelmissa, mutta siitä huolimatta Brexittiä ei murskavoiton ottanut työväenpuolue uskaltanut Nigel Faragen reformipuolueen pelossa ottaa oikein vaalikampanjassa esille. No, työväenpuolueen murskavoiton lisäksi nähtiin sellainenkin ihme, että 8. yrittämällä tämä Brexitin isä Nigel Farage pääsi vihdoin viimein parlamenttiin. Siitähän kuiskitaan nyt entistä avoimemmin, että onko hän liian vanha ja kenties jo kykenemätön hoitamaan tehtäviään, onko peräti itsekästä pitää kiinni asemastaan ja onko niin, että roikkumalla kiinni roolissaan hän vaarantaa jo koko joukkueen menestyksen. Tämä on hyvä kysymys, pitäisikö Cristiano Ronaldon siis tehdä tilaa jo nuoremmille. No, meiltä on kysytty, miksi ja mihin tarvitaan näitä videotuomioita ja varia. Vastaamme, että ei niitä tarvittaisi yhtään mihinkään, jos kisoissa olisi kunnon tuomarit. Restituici per Luigi Collina, per favore.